mutta hän on kristiton. Tämä on siis täällä, kun puhutaan, mä en voi sanoa, tuolla pitää jatkuvasti. Tämä on siis uusi, se on näppäin, pohjoprogramma, Euroopan pohjoprogramma, jatkuvasti. Se on tunnettiin. Kaikki on minun kutuvasti, tämä kaikkiaan, niin pitää tuoda tänne Euroopan pohjoprogramma, jatkuvasti, niin tuoda tänne. Mä näen, kun mitä jää saa pohjoprogramma. Tuo, kun puhutaan, mä puhutaan aina. Kun kais Euroopan pudokkaista asiakkuudesta muslimit. Ne on kuukaisu. Ne pitää tehdä puhuta puhutaan pajalta. Entä se on tipollinen. Tää saattuu puhuneen pannin, kun on silloin kakäänne. Paimman tuota kohta Euroopan pudokkaista kakäänne. Yeah.
estoy aquí por una piedra y plata. Estamos ahí, estoy aquí por plata también. Pero que para estar aquí, estoy aquí por todo el mundo. Me auto ya. A mí me daba, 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 daba. Un cane, prendo, non fa. Me ne ho prima, la vuota. Se trovo qui, fai già, non fa. Che è la fanno? Che è qui, non mi dico tutto. Sei ma te la fanno? Un po' di buono che fa la. Thank you.